suuri kunnia saada tämmöinen Creative-palkinto lippulaivan lattioiden suunnittelusta. Lippulaivahan on liikekeskus, kaupunkikeskus, joka sisältää metron, bussiterminaalin, päiväkodin, suuren määrän asuntoja tämän kaiken yläpuolella. Lippulaiva on jotakuinkin 150 000 neliömetriä. Alueita, pitkiä käytäviä ja meidän ajatus oli tavallaan vähän niin kuin näiden haukotuksen ympäri luoda vähän pienempää mittakaava ja että tavallaan se ladontakin on niin suunniteltu silleen, että se tavallaan sen hitaamman kulun niin ohella niin tunnet enemmän siitä tavallaan. Täten me ollaan siis valittu Emil Groupilta 2 eri laattaa, mitä ollaan käytetty siellä kauppakäytävillä. Eli meillä on tämä hieno Provenza Eco-laatta, mitä on käytetty 3 eri sävyssä. Eli jokaisessa kauppakeskuksen kerroksessa on yksi tietty sävy. Ja sen lisäksi on sitten tämmöinen uralaatta, joka kulkee siellä kauppakäytävien reunalla. Huomaan myös omaa tämmöistä rytmiä. Ja tämä meidän ladontahan on itse keksitty täällä meillä. Ja silloin on pyritty tavallaan välttämään sitä pitkiä suoria linjoja, jotta ihmisen olemus rauhoittuu, pystyy rauhoittumaan ja mittakaava pienenee. Kyllä. Alun perin aloitettiin 4 eri koolla siinä ladonnassa, mutta sitten päädyttiin 2 eri valmistajavakiomuotoon. Ja sitten meillä on 4 eri kuviota, mitkä toistuu siellä. Just ajatuksena se, että sä et huomaa sieltä sitä ladontaa itsessään. Ja kauppakeskuksessa on 3 eri kerrosta ja niiden kohdalla on sitten jokaisessa kerroksessa on oma sävy käytetty, että se myös helpottaa orientoittavuus kauppakeskuksessa. Ajatuksenahan on niin, että meillä on alhaalla tummemmat sävyt ja sitten se vaalenee yläkerroksiin mennessä. Tässä on vakiokoot, mitä molemmissa laatoissa ja me ollaan käytetty kauppakäytävillä tästä Provenza Ecosta 600-600 kokoa ja sitten 300 x 600 ja näistä sitten muodostuu se ladontakuvio. Tästä uralaatasta on sitten käytetty tasakokoa 60 x 120. Joo, ja tämä laatta sävy tai ylipäätään laatta tyyppi valikoituu tämän kaupankäytävien kokonaissisustuskonseptista, että meillä oli ajatus käyttää aitoja ja myös tämmöinen raffimpia materiaaleja, kuten vaikka lavallettu betonipintaa hissikuulussa ja sitten tämmöistä metallipintaa, joka on metallivärinen ja sitten ihan oikein paikalla muurattua tiiltä. Ja niiden lisäksi tämä laatta tuntuu luontevalta valinnalta. Tää löysi paikkansa tää laatta erityisesti sen ilmeen takia. Se on riittävän rouhean sävyinen, siinä on kuviointia sekä siinä oli värisävyinä hienoa vaihtelua. Eli me saatiin tuotua se Artin jo aiemmin sanoma ratkaisu, että me käytettiin eri kerroksissa eri sävyjä ja tämä iso ajatus vaaleni ylöspäin mennessä. Valoa kohti. Ja keraminen laatta muutenkin oli luonnollinen ratkaisu kauppakeskuksen lattiamateriaaliksi sen puhdistettavuuden ja helppohoitoisuuden vuoksi. Kestävyyden. Ja kestävyyden. Laattojen suuri etu on se, että niillä on erittäin monipuolinen saatavuus. Niiden koko on tosi laaja, se on kestävä materiaali ja ympäristötietoisuus on kohdallaan. Kyllä, juuri tämä monipuolinen käyttö sisätiloissa, ulkotiloissa, julkisivuissa, se on iso hyöty. Ja tavallaan tämä laadukas laatta on niin kestävää, että se jo pelkästään sen ominaisuudet, että ei niitä tarvitse vaihtaa tiheän väliin, lisäävät sitä ekologisuutta. Ja sit lisäksi toi nykytekniikka mahdollistaa niin isojen laattojen, eli laattakoot on selvästi kasvaneet, että meillä on nyt niin tavallaan enemmän mahdollisuuksia myös käyttää isompia tai erilaisia kokoja, erityisesti kauppakäytävillä, jossa on suuret suorat laattapinnat. Tuohon haluaisin vielä sanoa, että nimenomaan se laattojen käytön monipuolisuus on yksi suuri etu. Eli niistä voidaan luoda hyvin eri tyylisiä tunnelmia ja tiloja. Aina suunnittelijasta riippuen. Kyllä. Ja kohteesta.